lähdettiin Vahanasta 6.30, vaikka meidän piti lähteä kello 6. Mutta äiti tossa pyytelee paraikaa anteeksi. Mutta joo. Niin. Ankka ja mikä se on? Sesse! Ja 2 kisakaappia on mukana. Ja Oppeli ja Siikan kirja. Ja Kaissakin on mukana. Hyvä huomio. Näin. Eli nyt ollaan Turussa Vartkoisissa. Ja mä olen talttelemassa Sesseä. Se numero on 63. Leena siis. Ja tuolla on tallialue. Tai en mä tiedä näkyykö se, mutta vähän näkyy sinikattosta. Niin hepat asuu siellä. Ja me asutaan sit Raision puolella. Ja no kisa-alue on tossa tien toisella puolella. Tossa on entinen hotelli. Se on tosi hyvä hotelli. Hän ovat siellä toiminnassa. Muuten me asutais siinä. Ja niin. Mun luokka alkaa 2 ja sit 7 alkaa se junnukappi. Ja niin, mä sain tavarat paikalleen ja äiti on ratsastamassa tai hyppäämässä jollain se valmennettavalla ja, tai niinku hevosella joku nuoria. Niin, vähän täytyy vielä jonkun aikaa ootella, että pääsee baanalle. Eli täällä näyttää. Sesse asuu siellä. Se syö. Noin. Näin. Ja tossa on mun karsinaverho. Tuolla on huovattelineessä. Tuolla on suitset ja riimut ja martsat. Aika lailla melkein kaikki. Sitten tässä on mun kisakaappi. Mikä on nyt lukossa ja mä en jaksa avata sitä, niin kuin toi toinenkin. Mut siellä on satulat, suitset ja suojat. Sitten tässä asuu Ankka. Näkyyköhän se, kun se on niin tumma? Tossa näkyy vähän. No ei, se on vähän järkyttynyt. Ja sitten tässä on tää yksi kaappi. Ja siellä on periaatteessa vaan loimia. Sitten tossa on meidän vesiämpärit ja heinää ja meidän oma talikko. Sitten Proksu tulee asuun tähän. Ja sitten semmonen suokki, millä äiti kanssa menee semmonen Apelin aku. Niin sit se tulee tohon. Ja tän näköistä sit meidän traikku jää tohon. Siellä ei oikeastaan ole mitään muuta kuin vähän heinää, ihan tosi vähän. Ja sitten Papan ja Annikaisen, kun ne tulee tänne, niin niitten piti tuoda niinku heinää Agrimarketista, hakea semmosia pro-heinää. Mutta ne ei myynytkään sitä siellä. Ei niillä ollutkaan sitä. Nyt meillä ei niinku heinää ja sitten on niinku tulossa tänne, niin nyt kun mä menen näyttämään kirjoja, niin mä menen järkyttämään äitin tällä uutisella. Katsotaan mitä se sanoo ja keksitäänkö me heinää meidän hevosille. Ollaan täällä hotellihuoneella. Tuossa on mun kossit. Tää on tämmönen huone. Avain tuohon. Tuossa on kengät. Mä en tiedä millainen tässä täällä on. Ja suihkukin löytyy. Voi vitsi, voi olla pieni suihkus. Näin, niin on kisavaatteet. Otetaan vähän puhelinta. Ja sit lähdetään takas sinne tonne Arttukaisiin. Ja sit se hyppääkin jo melkein kohta.